Nyt on saatu tuo lauta pois tuolta muotista. Tällä videolla ruvetaan sitten muotoilemaan tuota dekkiä. Muotoilua varten on hyvä varata ainakin tuo mallinne ja sitten trukit, jotta saadaan piirrettyä niille oikeat paikat. Piirtovälineitä, kyniä, saksia ja sen lisäksi on hyvä olla jotain pahvia tai paperia. Pitkä teräsviivain, rullamitastakin voi olla iloa. Ja sitten tietysti kappaleen kiinnittämistä varten on hyvä varata käsipuristimia. Ja sitten koneita tarvitaan heiluripistosaha, voi käyttää myös käsisahaa. Hiomista varten on hyvä olla epäkeskohiomakone ja ihan tämmönen perinteinen hiomaklossi. Ja sitten tietysti tuota viimeistelyä varten myös kavahöylä ja tommonen vähän hienompi, hyvin loivakulmainen höylä on hyvä olla. Ja tietysti suojavarusteita, kuulosuojaimet ja silmäsuojat ja tietysti työvaatteet. Ja sitten pitkä rima, suora rima, helpottaa piirtämistä merkittävästi. Seuraavaksi sitten lähdetään piirtämään tuolta muotista vielä nuo viimeiset apuviivat tuohon varsinaiseen dekkiin ja sen jälkeen tuota muottia ettei enää tarvitakaan. Nyt piirretään dekki ja apuviivat. Sitä varten täällä päissä, tuolla kun otettiin se pois puristuksesta, niin tänne piirrettiin laudan keskikohdan merkit kumpaankin päähän. Asetellaan nyt tämä dekki taas tuohon muotin päälle täsmälleen niiden mukaisesti. Sen jälkeen piirretään tänne laudan päättymispisteen paikat. Tässä on nyt teilipää ja täällä muotissa näkyy tuo teilin päättymisviiva ja piirretään sinne sen viivan mukaisesti merkit kummallekin puolelle. Ja samaa toistetaan tuolla nosepäässä. Ja sen jälkeen piirretään myös näiden trukkien viivojen kohdalle tänne merkit. Noin. Ja tämänkin toistetaan tuolla nosepäässä. Tämän jälkeen yhdistetään nuo viivat. Nyt yhdistetään nuo merkit. Nyt kun nämä apuviivat on piirretty tänne molempiin päihin lautaa, piirretään vielä tuo keskiviiva koko laudan matkalla. Nyt kun kaikki apuviivat on piirretty, piirretään seuraavaksi tuolla mallinteella sitten tuon laudan ulkomuoto. Asetellaan tuo mallinne apuviivojen mukaisesti keskelle ja sen jälkeen lähdetään piirtämään ääriviivaa. Ja täällä konkeivissa ja teilissä mallinetta pitää varovasti hieman kallistaa, jotta saadaan tuo viiva piirrettyä sillä tavalla, että se on varmasti tarkka. Nyt on laudan ulkomitat saatu piirrettyä. Seuraavaksi tarkastellaan vähän tämän tulevan dekin tätä pintaa. Tähän on nyt jäänyt tätä imuhuopaa, tämmönen suikale, koska tuolla on tuolla pohjimmassa viilussa ollut halkeama ja siitä on liimaa tunkenut läpi. Ja samalla tavalla täältä huomaat, että täällä on muutamassa muussakin paikassa liima pikkusen tullut tuosta viilusta läpitte. Ja nyt ihan ensimmäisenä niin kannattaa tästä sitten hioa, jos tänne on jäänyt jotain tämmöisiä ylimääräisiä dekkiin kuulumattomia juttuja, niin hioa ne pois. Niitä ei kannata yrittää repiä, niin kuin täällä on yritetty tehdä. Siitä tulee oman näköistä jälkeä, hyvin hyvin. Vaan rauhassa hioen. Nyt kun on saatu isoimmat patit hiottua pois tuolta laudan pohjasta, voidaan sahata dekki irti tästä laminoidusta kappaleesta. Käytetään siihen heiluripistosahaa ja laitetaan siihen kohtuullisen hienohampainen terä. Ja tietysti kappale pitää kiinnittää tukevasti pöytään ja varoa, ettei sit saha tuota pöytää siinä samalla, eli siihen kohtaan varovaisuutta ja tietenkin sitten suojaimet päälle.
Kun dekki on sahattu noin suurin piirtein oikeaan muotoon, voidaan määritellä trukkien kiinnitysreikien paikat. Sitä varten laitetaan trukit niille paikoille, mihinkä ne on suunniteltu. Eli täällä oli tämä takatrukin levyyn reuna kuuluu tuonne viivalle. Ja tällä etutrukilla se oli nyt tämä akselin paikka, mihinkä tuo viiva tuossa tulee. Sitä voi tässä vaiheessa vielä vähän mallailla. Näyttäisi ihan hyvälle siinä. Ja piirretään tänne etupuolelle pieni viiva siihen, mihinkä tuo pohjalevy päättyy. Nyt voidaan ottaa trukit pois tästä päältä. Ja seuraavaksi tehdään sitten pieni sapluuna noiden trukkien reikien paikan määrittelystä varten. Sapluunan piirtäminen kannattaa aloittaa siitä, että otetaan pieni pala pahvia tai paperia ja sitten tietenkin trukki. Ja laitetaan trukki ensin tuohon pahvipalan keskelle ja piirretään siihen tuon kiinnityslevyn ääriviivat niin hyvin kuin se on mahdollista. Ja ennen kuin liikutetaan tätä trukkia mihinkään, otetaan oikein kokoinen poranterä, joka just mahtuu tuohon kiinnitysreikään. Yleensä noin 5 mm terä menee tuohon reikään. Tämä on pikkusen isompi tämä reikä, mutta 5 mm käy oikein hyvin. Ja puuporanterässä on tämmöinen terävä kärkipiikki, niin sillä saadaan sitten noiden reikien keskikohdat helposti tuonne sapluunaan pyöritettyä. Ja täällä taimissa reiissä niin otetaan tää lähempänä oleva reikä. Noin. Ja nyt meillä on tässä periaatteessa sapluuna. Leikataan se irti tästä ja sen avulla voidaan sitten piirtää tuo dekkiin nuo oikeat kiinnityspisteet. Näissä trukeissa on tärkeää ottaa huomioon aina se, että tämä niin sanottu kingpin, eli tämä iso pultti tässä keskellä, niin osoittaa laudan päätyjä kohti, eli poispäin laudan keskeltä. Eli trukit eivät ole samoin päin. Ja kannattaa ottaa huomioon, että myös nämä kiinnitysreijät voi olla pikkusen epäkeskeisesti. Eli tässäkin tapauksessa, kun me piirrettiin nuo lähemmät reijät, eli jätettiin nämä päätyreijät pois, niin sen takia pitää ottaa se tässä sapluunassa sitten huomioon, ja sinne kannattaa piirtää tuohon sapluunaan myös, että mihinkä suuntaan laudan pääty osoittaa. Eli nyt laittaa nuoli osoittamaan aina joko teiliä tai noussia kohti. Asetellaan sapluuna tänne merkkiviivoille sillä tavalla, että tuo keskiviiva menee tasaisesti läpi tuosta. Ja katsotaan, että tuo nuoli, joka osoittaa nyt tuon kingpinin suuntaan, osoittaa myös tuon laudan päätyä kohti. Ja sen jälkeen näistä pienistä reiistä, mitkä sillä poranterällä tuosta trukin läpi sapluunaan tehtiin, siihen lyijykynä ja pieni pyöritys. Ja nyt siellä on oikeat reikien paikat. Nyt kun nuo kiinnitysreikien paikat on merkitty kumpaankin päähän, on aika tietenkin porata reijät. Sitä varten laitetaan suojalasit päähän ja otetaan akkuporakone. Tai voi myös vaihtoehtoisesti porata pylväsporakoneella, se on hieman tarkempaa. Ja mitattiin tuosta kiinnityspultista, että sen halkasia on noin 4,6 milliä. Ja valittiin sen takia nyt sitten 5 millin terä, se saa hieman väliä olla. Ja tärkeä pora tässä tietenkin olisi katsoa, että tuo reikä menisi mahdollisimman suoraan ja olisi tarkasti siinä piirretyllä paikalla. Ja nyt kun on saatu nuo reijät porattua, senkataan vielä niiden yläpuolelle sellaiset pienet syvennykset, jonka tuo pultin kanta sitten mahtuu mukavasti. Sen jälkeen päästään höyläämään nuo reunat suoraksi ja tekemään niihin pienet pyöristykset. Siihen voi käyttää ihan perinteistä käsihöylää tai esimerkiksi vaikka kavahöylää. Myös koneellisesti tuon voi tehdä jyrsimällä, mutta me tehdään nyt se tässä höyläämällä. En
ennen reunajan pyöristystä kannattaa kuitenkin hioa nämä pinnat siistiksi. Se kannattaa tehdä käsin, koska ei haluta nyt rikkoa tätä pintaviilua eikä muuttaa tämän laudan muotoa liikaa. Jos mahdollista, niin kannattaa käyttää jotain pehmeää hiontatukea tai tällaista hiontasientä. Se muotoutuu paremmin tämän laudan pinnan muotojen mukaisesti. Nyt kun on saatu molemmat pinnat tuosta dekistä hiottua, pyöristetään vielä nuo reunat. Sen voi tehdä joko jyrsimällä tai höylällä, niin kuin minä sen nyt tässä seuraavaksi teen. Ja jos ei satu tuota höylää olemaan, niin voihan tämän toki tehdä myös ihan vaikka hieman paperilla ja lossilla. Ja kun reunat on saatu karkeasti pyöristettyä, sen jälkeen vielä hiotaan ne kevyesti. Tämän jälkeen dekki on valmis pintakäsiteltäväksi. Kun dekki on kokonaan hiottu ja viimeistelty, sen jälkeen se pinta käsitellään. Siitä seuraavalla videolla lisää.